Ja siitä lähtee Michael Schumacherille kello käyntiin. Ja Schumi nousee tuota mäkeä ylös sitten kohti tuota kasinon aukiota. Ja ensimmäinen sektori kertoo jotain. Kyllä se ainakin yritystä on. 42 000 hitaampi kuin Mark Webber tässä vaiheessa. Ja keskisektori kestää siis tuon 37 rapian päälle. Ja nyt on Kimi hyvässä vauhdissa. Kimi lataa ykkössektorille uuden pohjan 19.3. Ja Kimillä muutenkin nimissään tuo keskisektorin pohja-aika 37.5. Aika sladissa menee kyllä Sumikin tossa. Menee. On yritystä on hei. Ja kohta paukahtaa Schumilta keskisektori poikki. Ja on menossa vajalla 20 alle Mark Webberin ajan. Schumi vetää uuden keskisektorin pohjan, hakkaa Kimin keskisektorin ajan parilla kymmenyksellä 37.3 Michael Schumacherille. Ja Schumi on nostamassa itseään nyt tällä tahdilla kärkeen. Mutta mitä tekee Kimi? Panee 36.8 tuohon keskisektorille. Hakkaa mennen tullen kaikki. Aivan mieletön keskisektori tähän kohtaan. Puoli sekuntia Schumia nopeampi ja se ei ollut huono se Schuminkaan keskisektori.